8A vielä 10 viimeistä ratsukkoa ja Iina Bergin jälkeen tulossa vielä Vättö, Danielsson, Waalman. Ja tämä on siis karsintakilpailu huomiseen varsinaiseen osakilpailuun, Tapiola-Pahki nuorten Grand Prix. Ja muistutamme kaikkia ratsastajia myös varmistamaan sitten osallistumisensa. 20 parasta tästä karsinnasta huomiseen osakilpailuun. Ja pyydämme kaikkia tietysti varmistamaan, että lähtevät, koska muuten sitten otetaan sinne sijalla olevia mukaan. Muistakaa siis käydä varmistamassa osallistumisenne huomiseen osakilpailuun.